Ols Indians ottelun pelaajahaastattelussa Indiansin parhaana palkittu Aro Astala. Tänään tehot 2+5 ja joukkueelle 4-8 voitto. Summaapa pikkusen peliä. Miltä se tuntui? No joo, alku oli semikankea, mitä täällä nyt yleensä on ollut. Et se voi olla Dösa-matkaa tai jotain muuta, mutta siinä oli vähän semmoista pientä jaagaamista meillä. Mutta sitten se lähti ihan hyvin rullaan, että alettiin pelaa maltisen pallokaan ja tiukennettiin vähän puolustusta. Ei ollut niin paljon paikkoja enää kaverilla. Sitten loppuun niin annettiin vähän vielä siimaa kaverille, että se pitäisi saada kyllä tilkittyä paremmin tuo loppu. Ja klaarattua vähän stressittämämmin se voitto, mutta hyvä, että tuli 3 pinnalla. Se oli teille kauden 6. ottelu ja jos mietitään ennakkoasetelmia kauteen, niin te olette aikaisemmin ehkä saanut olla semmoinen sympaattinen altavastaaja. Tänä vuonna lasketaan jo suoraan ennakkosuosikeihin, niin onko se jollain tavalla näkynyt tuossa joukkueen arjessa? No siis kilpailullisuus on noussut aika isosti treeneissä. Siellä mennään nyt silleen, että laidat ryskyä ja vähän jääpussia joudutaan painaa treenin jälkeen. Et sitä on vähän uupunut meiltä kyllä ennemmin, että se on ollut semmoista pikku kivaa plätyttelyä, mutta nyt se alkaa olla jo semmoista, mitä sen pitää olla. Sitä on halunnut, että matseja voittaa ilta toiseensa jälkeen. Sitten keväällä voittaa jotain vähän isompaakin. Teillä seuraava vastustaja Eräviikingit ja sitten Nurmojymy vieraissa tuommoinen tiukka rypistys viikonloppu. Miten Indians tästä eteenpäin valmistautuu tuleviin koitoksiin? No nyt otetaan matka rauhassa, nautiskellaan siitä poikien kanssa. Sitten reeniviikko siihen, hyvä reeniviikko alla. Ja ei mitään, lähdetään nautiskelemaan. Kiva, että pääsee pelaamaan. Ei näitä liikaa näitä matseja. Voisi olla välillä enemmänkin, tuntuu siltä. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Ja pelaajahaastattelussa vuorossa kotijoukkueen Luistinseuran Valte Karvonen. Tänään tehot 1+1. Valte, ei varmasti joukkueelta sellainen viikonloppu, mikä tyydyttäisi. No ei, eilen oli ihan täys farssia. Tänään päästiin, mun mielestä nostettiin hyvin tasoa, mutta vastustaja on noin kova, niin se ei riitä se meidän perustaso, että pitää pystyä ihan huippusuorituksessa olla Indiansin voittoon. No mistä se tänään sun mielestä jäi uupumaan? Siinä kolmannessa erässä nousitte 4-6, ihan hyvä momentum pelissä, mutta ei ollut sitten kääntäjäksi. Mistä se jäi tänään uupumaan? No meillä ei ole Aaro Astala. Varmaan siitä. Ei vaan en tiedä, jäi vähän, hyvin tultiin, toinen erä oli surkea ja hyvin tultiin sen kolmanteen erään ja saatiin semmoinen pieni kirinpoikainen, mutta en tiedä, en osaa sanoa, että miksi se ei sitten riittänyt. Inkkarithan sen teki sitten maalia ja siihen se kiristi aika lailla jäi. Oliko vielä Karhuselle sellainen tuo 4-7 maali, jossa Astala taisi vielä 100 yksiköisen, niin pieni muikkari siitä, että jonkun verran hommia on vielä tehtävä? No olihan se. Ei ihan pienikään muikkari, aika iso. Että perässä ollaan vielä aika paljon. Olsi osalta pelit jatkuu tulevana viikonloppuna. Vieraspelit Eräviikinkiä ja Tepsiä vastaan. Siinä pääsee taas bussissa istumaan. Niin mitä tästä viikonlopusta nyt tuohon tulevaan reeniviikkoon ja seuraaviin peleihin pitää ottaa mukaan? No kyllä se asenne, millä tänään tultiin, niin se pitää olla joka pelissä. Että se eilisen jymypelin meininki, mikä meillä oli, niin se oli ihan surkeata. Että semmoista ei voi nähdä enää ikinä, että me ei pystytä voittaa semmoisella kamppailuvoimalla ketään tässä sarjassa. Että kyllä niin kuin, varsinko tulee taas noita hyviä joukkoja ensi viikolla vastaan, niin meidän täytyy olla se joukko, joka niin kuin, on huomattavasti nälkäisempi siellä kentällä ja voittaa näitä kaksin kamppailuja. Ja sitä kautta sitten kääntää se pelivirtaus meille. Ja haastaa noita top-joukkueita. Hyvä, kiitos. Kiitos. Seuraavana vuorossa valmentajahaastattelu. Vested Indiansin päävalmentaja Petri Timonen. 4-8 voitto. Oliko se tänään tasapainoinen ja valmentaja tyydyttävä esitys? No 3 pistettä tyydyttää aina, että sikäli ihan kiva matkustaa tänne ja ottaa ne, niin tuo kotimatka on pikkusen lyhyempi, mutta ei se varmaan mikään
nappisuoritus ollut, että tuo toka erä oli varmaan semmoinen aika hyvä meiltä sitten, missä tämä peli ratkottiin. Niin tuossa Aarolta kysynkin, että tänä vuonna ehkä myös Indiansia kohtaan, niin on nuo ulkopuolisten odotukset ruvennut kasvamaan. Se on tietenkin osoitus hyvästä työstä, mutta onko se jollain tasolla näkynyt valmentajan mielestä tuossa joukkueen tekemisessä, että nyt muutkin odottaa, että te pärjäätte? No en mä semmoiseen oikein jaksa haaskata ajatuksia, että tehdään päivä kerrallaan töitä, meillä on paljon tullut uusia pelaajia ja siinä on luonnollisesti aina pieni työ siihen, että saadaan kaikki samalle sivulle ja mun mielestä ollaan niin kuin hyvää suuntaa menossa tässä ja peli paranee päivä päivältä tuo niin kuin kentällä ja kova painetaan hommiin, niin en mä oikein, ei mua sinällään kiinnosta, että mihin meitä on povattu. Teillä nyt oli ennen tätä peliä pieni tauko ja nyt sitten taas tästä kun lähdette reissaamaan, niin onko näin, että perjantai-lauantai sitten taas pelataan kotona ja sitten Seinäjoella tai Nurmossa, niin onko tämä sellainen valmennuksellinen haaste myös, että miten tuo joukkue pidetään vireystilaa tuossa tulevalla viikolla Tapissa? No varmasti pitää keksiä taas metkuja, että pojat jaksaa harjoitella. No ei vainaskaan, ei semmoisesta ole kyse, että kyllä tämä on aika nälkäinen ryhmä ja ei tuolla meidän ryhmässä ei kyllä hirveästi tarvitse herätellä tai muuta, että kyllä siellä paiskitaan hommia ja meillä on iso tavoite siihen, että sitten kun keväällä pelataan kirkkaista asioista, niin me ollaan silloin parhaimmillaan ja se ajaa meitä eteenpäin ja se kyllä näkyy tuolla niin kuin päivittäin. Siellä muutama poissaolo pitkäaikaispotilas Nylundin lisäksi tänään oli ainakin Alaluusuo ja Lehkosuo. Onko heillä pitempää vaivaa vai ovatko pian jo takaisin rosterissa? No, rinki on kova, niin kaikki ei mahu pelaamaan. Niin tänään oli nämä 15 ja katsotaan ketkä on sitten seuraavalla kerralla. Hyvä, kiitoksia. Kiitti. Ja viimeisenä valmentaja haastattelussa OLS:n päävalmentaja Harri Naamanen. 4-8 tappio. Summappa vähän vielä tätä viikonloppua yhteen. Eilen heikko peli, kuinka iso duuni piti tehdä tuossa bussimatkalla sen eilisen jälkeen, että saatiin kuitenkin ilmeiltään tuollainen positiivinen olos tänään ASKI. No joo, siinä käytiin bussimatkalla ihan hyviä keskusteluja ja tämmöistä palaveria, että mitä se, mikä meni pieleen ja mitä se vaatii se pelaaminen ja yleensäkin kaikkea mitä siinä kuuluu. Ja ehkä ihan ok siitä nousti, mutta tuntui vähän, että kyllä se edelleen vaikutti se ehdinen määrä tänäänkin pelissä, että ei se ihan lähtenyt sillä lailla, mutta mitä se vähän nyt on tässä lähteä. Että. Ja ainakin itsellä fiilis, että taustalla vähän vaikutti se ehdinen, että ei ollut ihan semmoinen lentokeli kuitenkaan. Tuossa ei hirveän pitkään pysty jäämään murehtiin seuraavana viikonloppuna vieras. Pelit Eräviikinkiä ja Tepsiä vastaan, niin mitä tästä viikonlopusta ja sitten tästä Indiansottelusta, niin voiko sieltä jotain positiivista ottaa reppuun tulevalle viikolle? Varmasti sieltä jotakin löytyy aina, että olen tässäkin viikonloppuaikana sillä nähnyt kuitenkin paljon erilaisia, on kokeiltu vähän eri ketjukoostumuksia ja eri kokoonpanoja, että ainakin nämä kokemukset pystytään analysoimaan läpi, että mitä siinä oli toimivia ja mitä ei. Ja toisaalta, no tänäänkin se, silloin kun oltiin pallolla, niin siinä oli ihan hyviä juttuja hetkittäin, että tänään se suuri ongelma oli vasta puolustuspelaamisessa, että niin oltiin liian vähän pallolla loppujen lopuksi, että siinäpä ne päällimmäiset. Niin se varmaan ennakkoon kun miettii, että Indians niin vastassa, kuinka paljon siihen oli lyöty eforttia, että myös heitä vastaan pitäisi pystyä enemmän pitämään palloa? Koska Indiansin oma pelaaminenhan perustuu myös hyvin voimakkaasti siihen, että malttavat kyllä sen pallon kanssa olla aika kärsivällisiä. Joo, totta kai sitä yritettiin silleen, ei mitenkään erityisesti, mutta yksi sellainen asia, mitä korostettiin, että pallolla pitää olla fiksumpia ja
ja pelata vähän pitempiä hyökkäyksiä. Että toisaalta se oli ihan luonnollinen palaute myöskin eiliseen, että niin eilen se pallon kanssa ei kovin graffitusti pelattu kokonaisuutena, niin tavallaan siihen jatkuvana myöskin, että tähän pitää sitä parantaa. Ja luonnollisesti Indiassa jalostaa, niin pallon riistoja ei niin paljon saatu, niin olisi ollut parempi olla enemmän itse pallolle ja vaihtaa. Siinä ne suurimmat ongelmat tulikin toisena aikana, kun aina jouttiin jokainen kenttä ja ilman palloa menemään kentällä ja riistopaikkoja ei päästy, niin sitten se oltiin vaikeuksissa. Vielä loppuun tiedän, että olet tämmöinen urheiluromaantikko siinä mielessä, että osaat arvostaa hienoja suorituksia, niin miten tänään valmentaja joutuuko pikkusen nostaa hattua päästä Aaro Astala esitykselle pelissä? No joo, kieltämättä se oli aika hankalan näköistä puolustaa heidän kenttää vastaan. Ja mitä nyt kuulin lopulta, että ihan hyvin oli tehoillekin tullut. Että on ne hyviä poikia tällä säädellä. Tämä on hyvä lopetta. Kiitos Harri. Kiitos.